16-vuotias venäläinen Nikol Cosviani, joka nyt debytoi arvokisatasolla. Hän sijoittui Venäjän mestaruuskisoissa kuudenneksi, mutta pääsi EM-kisoihin, kun edellä oli sellaisia luistelijoita, joiden ikä ei vielä arvokisaedustukseen riitä. Cosviania pidetään kuitenkin erittäin lupaavana luistelijana. Mielenkiintoista on nyt nähdä hänen lyhyt ohjelmansa. Lyhytohjelmakilpailun ensimmäinen kolmois-kolmois-yhdistelmä, tulppi-tulppi. Ja kaksoisaksel on lentoradaltaan tyylikäs, tuollainen pitkä liukuva. Sitten kolmoisflippi, tuo vaadittu kolmoishyppy jää kaksoiseksi. Hän teki tuossa alkuverryttelyssä äärimmäisen hyviä flippejä reippaasti, mutta hieman varoi tuossa. Vauhti jäi vähäiseksi. Nikol Cosvianin herkkätulkintainen lyhytohjelma ei ole aivan tuollaista perusvenäläistä mallistoa, voisi sanoa, vaan todella hieman erilainen. Tyylikäs luistelija kerta kaikkiaan ja upea arvokisadebyytti. Hän on siis 16-vuotias venäläinen Nikol Cosviani. Venäjän tasosta kertoo jotain se, että maan mestaruuskisoissa, jos oikein ymmärsin, mukana 20 naisluistelijaa, joista peräti 18 teki kolmois-kolmois-yhdistelmän. Siinä on kyllä mistä valita, ja tämän tason luistelijatkin saavat odottaa vuoroaan, että pääsevät arvokisoihin tai Grand Prix-kiertueelle. Kyllä vain, ja Venäjän joukkueessa on nyt muutama niin sanottu arvokisa-alaikäinen, kuten esimerkiksi Julia Lipnitskaja, joka ei vielä pääse arvokisoihin, mutta hän pääsi GP-kiertueelle. Ja ensi vuonnahan tuo sääntö on muutettu niin, että myöskään GP:hen eivät pääse NS-alaikäiset, eli se sääntö muuttuu. Mutta tuo tuottaa tietysti Venäjälle vaikeuksia, kun tähdet ovat liian nuoria. Mutta Nikol Cosviani on kyllä täyttänyt paikkansa, komea yhdistelmä, tulppi-tulppi kolmoisena. Sitten kaunis kaksoisaksel, jossa tyylikäs liuku, alastulo liuku, piruetit taattua osaamista, todella notkeat asennot. Ja sitten tämä flippi näistä askelista jäähätäiseksi, hieman vauhdittomaksi. Se oli ehdoton pettymys Aleksei Urmanoville ja Nikol Cosvianille tässä kilpailussa. Cosviani on kaikkiaan 12 luistelija tässä naisten lyhytohjelmassa, jossa mukana siis yhteensä on 36 naista. Tällä hetkellä kisaa johtaa Saksan Nathalie Weinzierl. Ainoana
Hän on ainoana kerännyt yli 50 pistettä, 5-2, 2-8. Alisa Mikonsaari on tällä hetkellä seitsemäntenä. Taakse on jäänyt 4 luistelijaa. Ja nyt alkaa valitettavasti vaikuttaa hiukan siltä, että tuo tavoite paikka 24 parhaan joukkoon Alisan osalta ei ehkä sittenkään toteudu. Hieman myöhemmin näemme sitten kilpailun toisen suomalaisluistelijan Julia Turkkilan lyhyt ohjelman, mutta sitä ennen muun muassa Nikol Cosvianin piste. Nikol Cosviani iz Rusije za kratki program osvojila je ukupno 50,92 boda. Hän menee tässä vaiheessa toiseksi. Ylittää toisena 50 pistettä, 50,92, ja on kilpailun kakkosena. Uutena luistelijana osa-alueet jäävät tuonne 5 ja 6 väliin.